Nyt me pelataan tämmöistä peliä. Mä voin. Uutsissa. Voitko ihan uuteen? On se näin. Ei mä haluun täältä tällä. Hienoa. Dumpataan. Oletko vähän hiljaa? Utella veriteitä. Dumpataan. Oo mä dumppasin. Dumppasin. Oo, mä dumppasin taas. Voi vitsi, mä dumppasin. Pahasti. No niin, uusi yritys. Sisääntaloon. Mä menen tänne taloon. Se on joku tyyppi. Oo. Noin, heti alussa sait turpaa minulta. Ole hyvä. Mun vesi vaan. Kokeile minun hermojani. Saanko mä kivioille? Joo, niitten näköistä. Kuulemma. Kuulemma. Kuolin. Mä kuolin. Hei, kato kivaa. Jonkin. Onks tääl, mitä täällä voisi ollakaan? Hienoa, voisi täällä olla kivio. Älä tapa kiviolle. Oo, se syttyi tuleen. Kivaa, se syttyi tuleen. Se syttyi tuleen. Oo, kivaa. Hei, voisi sä katolla? Olen partner, juu. Jäädä mun. Mä en oota. Oo. Auto voi. Oi, auta minua. Perkele. Auta. Juoda. I'm done. No, me päästään täällä katon läpi. Niin. Joskus. Ehkä ei. Mut toivottavasti päästään. Niin tuolla on tommonen tyyppi. Vittu. Sais mä tappaa tuolla? Et saa, mä haluan tappaa. Se kuuli jo. Eli kerroin. Mä menen piiloon. Apua unna. Ui! Sniper. Vitsi, mä kuolin. Mä kuolin tossa ylemmässä, kuolit tossa alemmassa, mutta ei se haittaa. Kylläkään voi haittaa se. Haittaako se on myös kuolee? Ei ehkä, en tiedä. Älä Oh, mun niskaan sitä juttua, Kivi, koska en tiedä. auta minua. Tää oli your big man. Auta mua, mä oon täällä. Varo, se on tyyppi. Varo sen puukat. Se puukat. Nyt mennään tänne katsomaan. Onks täällä mitään? Onks täällä yhtään mitään? Onko? Ei. On. Onko? Joo. Täällä on kyllä tyyppejä vähän. Oo. Sikana täällä on tyyppejä. Toivottavasti. Se puhuvat. Tuut nyt au. Mitä sä teet? Stress for my game. Auta minua. Mä tarvitsen apua. Oh, I'm dead. Hei, tuo katolla on tyyppejä. Hienoa. Feillä. Fail. Laitan taas välille. Taas on kyllä MV2. Joo, MV2. Kyllä, ei, kyllä, joo. On tää. Onks toi ihan PS3? Joten vaan tässä niin vielä. Ei se ole. Mennään Overwatchiin. Tää on hienoa konsolilla. Mä menen tänne. On niin hienoa olla täällä helikopterissa. Onks tää lentsikana? Mua ei kiinnosta. Moni alas mennä. Saamuun. Tästä on niin hienoa. Kyllä ampuu. Mä voin ampua sulla ihan. Mene tonne tielle ja posautu. Okei, Mä menen tielle. ampo. Oh shit. Oh, täällä on kivialeiksi. Hienoa. Mä sytytään ei täällä vielä talo tulee. Totta ei ainakaan vielä ketään. Nyt tielle. Ois varoa. Tielle. Täällä mä annan sulle suojatulta tänne. No kun mä vähän korjaudun ensin.
Esti tänään maantaina. Missä? Ei vitsi, tonne tulee sillan alle noin tyyppejä. No mä en oo meikkään siellä alla. Tudum, tudum. Outo. Ei mä oon mun outon tosta. Onks tää nyt ketä? Tuolta tulee. Niin tulee. He's coming. Oot sä turvannut tän selustan? On, se ei pitäis olla ketään. Mene tonne palavaan taloon taas kerran. Oi. No nyt tähti. Mene sinne palavaan taloon taas kerran. Ei. Mission failed. Aika paha juttu. Onks tää nyt jo hyvä? Ai mitä? No kyllä me ehkä vielä. Mä en tiedä, kauanko me puolesta on nauhoittaa. Ehkä se jonkin verran jaksaa vielä. Kuitenkin. Tuun tänne nyt hei. Anna sua. On täällä savupilven luona. Ja sinne tielle taas. Vähän sikavaikoa. Mä oon päässyt tää kerran läpi ja me kokeiltiin sitä tänään, mutta sit mä ei kuitenkaan päästä sitä vielä läpi. Watch. Tikus nopeasti. No niin. Varoittavaa tyyppejä sikana. Tuolla kuolee. Mene sillä alla. No vitsi kun sinne just meneekin niin tyyppejä. Ei tää Vähän auttaa. Nyt siellä ei ainakaan pitäisi olla aina. Joku lähetti savupalvelun mulle. Varo! Nyt mene ylös sinne palavan talon. Ei tää pala. Tän mä tykitän, niin kohta kyllä ei se pala. No niin, nyt palaa jo. Kuolee. Älä tykitä. Älä tykitä. Okei, en tykitä. No pikkusen videot. Mietitkö täällä? Tuolla pellolla on noita tyyppejä. Nyt mä tiedän, että se joutuu se tyypittele. Vau, tuolla pellolla on ihan sika paljon tyyppejä. Varo! Laamutta tästä. Enni. No menetkö nyt sinne pellolle? Elä vielä. Ei tonne, tuolla toiselle. Aivan tien pois. Joo, raiva vaan. Oletti. Tuolla helikopteri. Onko siellä joku vaipoita? Kuka on? Oletko sä? Tuu tänne. Apua, mä kuolen, älä ammu. Me sinne taloon. Sulla ei mennä. On sun vielä hätää. Tai tuo Force. No niin, hätää ei enää ole. Nyt voit mennä. Mene talon sisään. Ai tämmönen navetta, joka näyttää ainakin navetalta. No niin, mene nyt vaan. Ei Äkkiä me aika menee vittu. Tuu sinne. Me aina. Äkkiä nyt juoksu. Mission success. Mission success.